helvetti, mä tajusin just, että... Mä oon tehnyt tälle vuodelle tavoitelista ja mä en oo ruksinut siitä mitään pois. Missäkö se on? Okei, löytyy. Katsotaas mitä täällä on. Okei, varmista, että 2023 loppuu positiivisesti. Okei, ihan. Ja hyvä tavoite. Säästä 20 000 euroa. Joo, okei. Oin. Done. Herää aamuisin kello 5.30. Herää joo. Älä juo alkoholia. Joo. Top. Treenaa itsesi elämäsi kuntoon. Treenaa. Joo, ollaan positiivisia. Noin. Syö pizzaa vain kerran kuukaudessa. Syö pizzaa. Laihduta 10 kiloa. Noin, yes. Osta vaimolle kallis joululahja. 20, noin. Ja toi toteutetaan vielä, eli sitä me lopetetaan vuosi positiivisesti. Oikein hyvä.